siellä alla sä näet... Vittu, miksi mä edes yritän osoittaa. Ei kun tuolla ihan... Näet tuolla. Näetkö? Siinä niin on volyymi. Sä painat sille triggerillä. Niin sillä, joo, hyvä. Tää on hyvä. Sä voi säätää itse. Joo. Niin tuota... Ui vittu, cool. What is this? Ootas hetki, vielä tee mitä. Odota hetki, mä yritän laittaa tän ensin sille ennenkin kuulla mitä tapahtuu. Okei, okay, enemmän kuulla. Yes. Joo. Tää on semmonen peli, missä niinkun... Mie vittu tyrtsi nyt helvettiin se kamera. Tää on semmonen peli, missä niinku... on niinku monia minipelejä. Oho, ja sä oot täällä, sä kuljet täällä nyt sit sillikselle, koska... niinku, tää on semmonen netin välityksellä muutkin ihmiset niinku näkee sut. Ja niinku, niinku pelataan niinku muiden ihmisten kanssa. Ja tota... mitähän siinä... Mitä sä nyt sanoo siinä? Ota se sillis vaan siitä. Ah, account selected. Joo. Homoja selected. Ja tässä on tosiaan pustutalkki, että sun ei tarvii huolehtia siitä, että sun ääntä ei kuulu ihmisille. Okay. Joo, se jos sä välttämättä haluut puhua minun ja mä haluun tavata muuta, niin tosta rikkistä, mutta ei sun tarvii siirtyä. Kuka hyvä? Hitler did nothing wrong. Ei mitään selkeä. Joo, mä mulle bännit siellä. Mutta ei. Toi. Welcome back. Oh. Ei vittu, tää on muuttunut tää mistä! Vittua. Okei. Okay. Onko se katsoa sitä kelloa? Hiffi, kuinka hyvä patteri tässä on? Sulla on väärässä kädessä se muuten. You'll notice a few items have moved around. Hiffi, kuinka hyvä patteri tässä kännykässä on? Hyvä, kovaa vaan niin kauan. Joo. Yeah. Is now on the home screen. And activities can be found under the play menu, along with the best player created rooms. Have fun. Fuck you. Have fun. My watch. Kiristän jotun pois. Joo. Niin kuin Invisible Sinistä mun edes. Joo. Eiku onko... Eiku nyt ne on just väärinpäin. Mitä vittua? Mitä helvettiä? Mun mielestä ne oli äsken oikein. Okei. Okay. Äsken vittu, kun äsken se näytti siltä, että ne olisi ollut väärinpäin, kun sä katsot sitä kelloa jotenkin ihan ihmeellisesti. Noin. Okei, okay, no niin, nyt ne on oikein päin. No. Ja sitten sä pystyt liikkumaan sillä, että sä painat touchpadia. Joo. Niin tolle, oho. Ui vittu. Ja toisella touchpadilla sä pystyt vissiin liikkumaan sille ihan niinku smoothistikin eteenpäin. Eikö mä en oo ihan varma? Where is the minigame? Tuolla on toi rec center, niin siellä on se ovi. Ulko-ovi. Takannassa. Siellä. Niin siellä on mestoja. Oi. Okay. Absolutely scary. Yeah. Jump scare. Mut se oli hyvä, kun mä pelasin sitä zombipeliä viimeksi, mä vaan huusin, kun... Toi tulla on joku Roblox-hahmo. Mä hakkas sitä. Ne on muita pelaajia. Okay. No, ja ihmisiä. Me huutaan jo Korpion oikeus. Mitä mä voin tehdä juttuja? Siellä on kaiken näköisiä esineitä. Sä pystyt triggerillä saa niinku nostot esineitä. Hyvä. Oi. Joku lapsi puhuu mulle. Joo. Puuttakasi. Täällä on aika paljon. Missä näkee, että hei, tuolla on sinnis! Tuolla on sinnis! Voi pojat. Kasin! Mä oon oikeesti joku ruma Roblox-hahmo. Mulla on rusetti. Sori. Ja mä vähän... Nyt siellä veliä lähellä. Ai. Joo. Vittu. Kuva välillä kans tota ruutua, mitä näkyy. Joo, vähän väliteenkin. Järvä. Good boy. Oh. Play ball. Niin haluutsä pyssypeliä vai haluutsä tutkii ensin vähän aikaa? Tää mä tutkin tätä vähän. Joo. Ahan, se voi tälläkin. Ui, mitä hittua! Mitä? Mitä sä sanoo? Kuka sä luulet olevas? Saanko mä puhua sille? No puhu vaan. Mikä tämä nappi? Se on se grippi. Tää. Eli. Hei! Just se. Moi, mä oon sillis! Nyt pois! Ois antais vielä nopeasti high-fiven. Mihinkä sä menit? Mä en tiedä. Rec Room näkyy vielä tossa. Ehkä sä menny just siihen uuteen pelimoodiin, mitä mä oon itekään koittanut vielä.
Et mennyt, okei, okay, tää on tommonen questi. Ready to start. Me helvetti, no. Tää ei oo se pysyvi. Takana sovi. Ah. Ovi auki! Okei, okay, miten me aletaan pyssypeli? Sen vanhan Space Hall. Se on Jumbotron. Eikö haluatko sen tähän voi? Joo, vai onko tässäkin? Tässä on siis pyssypeli, sen takia mä suun tänne toinkin. Jatka se nauhoittu tämän kään paskaan. Okei. Siellä on semmonen ovi, jossa pitäisi lukea Jumbotron. Okei. Okay. Eikö hetkonen, ootas hetki, se oli vissiin eri sitten. Eikö Lasertag oli se parempi pyssypeli. Tää? Eikö hetkonen, mitä siinä lukee? Moi. Rec Royale Teleport. Okei, okay, ei se. Okei, okay, ne on vaihtanut paikkaa vissiin. Lukeeko siinä siis joku Lasertag? Joo, siinä lukee Lasertag sitten. Paintball. Sekin on tietenkin pyssypeli, mutta se on paintballia. Where's my mom? Dodgeball. Eikö mä haluu... Laser. Dorm room. Fast. Fast and Furious! Vittu tulee sickness. Onks sulla huono olla? Vähän. Voi ei. Mä katson oikeastaan paintballia. No niin, sekin on hyvä. Mut laser tag on paras. Vittu, tyyppi tuli mun jäljellä. Where's my mom? Voi vittu. Oho, okei. Okay. Onko se pelaamassa äitinsä kanssa tää sitten? Wow. Where do I get my guns? Tässä on tosiaan tommonen cooldowni tossa teleportissa. Team scores. Niin tässä ei pystynyt kävelemään silleen suoraan. Kyllä vissiin pystyy, mutta se pitäisi laittaa sen asetus päälle. Se, siitä tulee paljon enemmän huono olo. Okay. Et ei kannata. Joo. Joo, sieltä saa palkintoja. Jee, mä sain tokeneita. Tää on kyllä ihan... Modern gaming, kun pitää olla laatikoita. Joo. Yeah! Mitä vittuu lisää tokeneita? Miksi ne ei tullu vaan samassa laatikossa kaikki? Mitä? Miksi ne ei tullu vaan samassa laatikossa kaikki? Niin. Juu. Where's the gameplay? Vittu! Noniin. Mene siihen hemmätin lasertäkkiin, se on parempi. Joo, jos mä leväsin. Tuolla on ulko-ovi. Tai ulko-ovi. Me ulos. Täh? Just sinne. Jos sä olet... Jos sä löydät sitä ovea, missä lukee Lasertag, niin sä pystyt siitä sun kellostakin menemään siihen. Siellä on... Se on se just se play, se punainen nappi. Se eka, just se. Siellä... Hetkinen, eikö nää on custom roomeja, mitä tässä on vai onko? Näyttäis ainakin siltä. Oh my god. Joo, näin taitaa olla custom roomeja. Okei, joo, tää jos on se. Lasertag heti toisella siinä. Tää? Joo, se. Jeepoi! Tää on niinku semmonen, oot sä ikinä ollu semmosesti niinku just laser pyssy. Megazonista. Niin, Megazonista. Joo, joo. Tää on niinku semmonen. Tag players and bots to score points. You are on red team. Oho, tää on vielä muuttunut tää uusi tossa. Mitä? Reload. Näin. Mitä mä reloadan? Vedät siitä. Siinä on semmonen vipu siinä pyssyssä. Vedät toisella kädellä siitä. Wow. Täällä pudota sitä. Kivitis! Mitä vittua? Mitä vittua? Miksi se tuu? Sun pitää varmaan... Eikö sä oot kuollut? Ai joo, rauhut lukee siinä. Ja sun pitää high five tuota, niin se herättiin. Ai joo! Tolle. Joo, just sitten. Oh no. Kuoli saatana. Tässä kannattaa tosiaan oikeesti väistellä niitä. Niin ja liikkuu toisissa paikoissa. Noin. Meter. Oi. Heti naama. No! Power weapons! Give me the gun! Eikö sä oot kuollut? No.
Give me the gun anyways. Over-weapon. Oi, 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 vittu saada. Kuvaikapuoli. Oi, ei. Mä menen siihen Space Pirateen. Okei. Okay. Rage quit. Pappa, katsotaan. Mä etin sulle Space Pirateen. Joo. Anna mulle surullinen naama. I failed you. Very good. Very good. Ei vittu teiks mitä mulla ei oo asennettu sitä vaan. Wow. Kuinka nopea netti sulla on? Katsotaan. Se oli sillä aikaa vaikka käydä kattoo noita niinku paina menunappia eli touchpadin yläpuolella oleva nappi. Joo. Niin sä pystyt täältä kattoo tyyliin jotain niinku ympäristöä sun muita ja siellä on jotain tavaroita. Leluja. Star Wars. Niin sä voit noissa paikoissa leikkiä sillä aikaa kun tää asentaa. Nyt kyllä on jo huoneessa. Joo. Artuditu. Artuditu. Arttu Viskari. Arttu Viskari. You guys are awfully silent today. Kato mitä leluja sulla on. Ootko mennyt uudestaan? Se mennyt nappi. Se ylempi. Joo, just se. Ja siinä on noin esineet. Niin siellä on kaikki hauskaa. Oh, oh. Hyvä kaktus. Kut se paiskat itse ton pianon päälle kuitenkin. Onks se missä piano? Se on sun ihan ennen ees. Oho. Mä haluan, että mä oon sängyessä. Miten on? En mä tiedä mitä ne on. Me takas sittenkin. Itse asiassa spawnaa jotain siihen. Spawnasit vitusti jotain pokaalle. Fiffe, kun sä näet siellä lattiassa semmosen neliön, niin kannattaa mennä siihen seisoon aina. Sä tiedät, että siinä on huoneen keskikohta. Niin sitten, että huiden vahingossa pitää paskaa. I am inside the robot. You are one with the bot. Mä olisin siis... Hello! Mitä mä menen peli? Tosta. Joo. Lataa on mitään kauan. Real virtual ei, temperature ei. Experience. Onks tää Fiffe Let's Play? Se shieldi saa sun niskan takaa. Niin. Ja musta shieldi pystyy muuttaa myös semmoseksi niinku melee aseeksi. Oh. Niin tää oli tää peli. Tää oli kiva. Niin just tää. Mutta nyt shield action. Ready to rock. Se musiikki. So immersive. No niin, ja kuulutaan vieressä. Motherfucker. Mitä sanoit? Niin, että kannattaa aika syvältä niskasta aina ottaa se kilpi, kun muuten se ei rekisteröi sitä. Niin kuin nyt tuolla toisella kädellä se näköjään tämmöistä kunnolla. Oh, enkä mä just osuma. Voi ei. Voi ei. Vaattis tää coveru. Osuma osui minuun. Ai että tää on niin siis jotain hiasusta. Noin. Mutta se hidastus on also easy mode. No joo, se on vähän. Shit, man.
menemään. Mä muistan, kun Kuadron pelastetaan, niin se huusi vaan koko ajan, että aah, Kuadra, aah! Joo, se oli psykoosi. Hirveet psykoosit sulille. Oh! Vittu! Tää on hauska tehdä, näin. Wait, what the fuck? Oi. Mitä vittu on hirveä? Että paketaa koskaan, jos olet koko ajan vaan siellä kilven takana. Totta. Tää on ihan vitu hankalaa. Tää on mulle tänne. Se on muuten sama, mutta siinä ei oo sitä hidastusta. Niin. Se on ok. Voitit pelin. Oh, au. Ne heti otti osumaan, kun ei bullet time. Niin. Too hard. Ai. Mutta osuma tässä ei saa uutta. Kolme. Ai. Saat ottanut kaksi jopa. Niin. Niin tulee. Mulla on yksi peli, mistä tulee vielä isompi hiki, mutta se, se ei oo niin hauska mun mielestä. Ai mikä peli? Semmoinen kuin Hollow Point. Siinä tulee ihan saatanamoinen hiki. Joo. Miten sitä pelataan? Se on semmoinen ihan uusi ammuntapeli. Cool. Mistä tuli myös, tää niinku vaikka se ei ehkä ole hauskempi kuin tää, mutta sekin on tosi hauska mun mielestä. Mm. Joo, mulla se on aina semmonen, että jos mun pitää valita tämän ja sen väliin, niin mä pelaan aina tätä mieluummin. Mut tuli spaceshipen. Mitäs vittua, mulla ei oo tullut tommoista ennen. Tätä on tietysti päivinä teki aika paljon tuota peliä. Easy mode. Stappaa kaikki. Taas on joku poveruppi vai? Nice. Oli siis spaceship joku poveru? Joo, varmaan oli joo. Joo. Tää on kyllä tosi niinku polished peli. Oh. Tässä niinku oikein näkee sen niinku miten kaikki yksityiskohti on panostettu tosi niin. Paljon. Vittu! Noni. Nyt on joku poveru. Oi. Oho! Suoraan lensin siihen. Kiva. Vielä yksi. Noniin. Olisiko baby? Kyllä noin. Niin sinä on hallinnan kyllä tiedot, mutta... Jaaa! Ui, kuoli saatas. It's a dead. It's a dead.
I must exit the virtual world and return to the real world. Wei. Nyt sinä olet jumissa siellä. Löydätkö mukaan uloskäyntiä mistään? Niin. Mä pyöritään. Wow, cool. Sitten kun se tuut niin oikeassa maailmaan, niin huomaat olevasi vieläkin reality maailmassa, koska sä luulet olevasi kritin sisällä vielä. Voi. This world is ugly. I want to have infinite war. Mikä? Voi pojat.